Extreme Rogue, only large vehicles. Arkahan se on, jos ei lähde testaamaan. Se on, kuulkaa pojat ja tyttäret, menoa nyt. Kyllä kelepaa, voin kertoa. Lähtekää ihmiset teki pois niistä betoniviidekoista ja näkemään oikeasti maailmaa. Tähän ei mikään miljonääri tarvi olla, että melkein 3,5 tonnin auto. Toki tähän on mennyt jonkun verran rahaa sitten varusteluun ja lippuihin sun muuta, mutta ei vaadi niinku loppupelleissä ihan ihmeellisyyksiä, että pystyy lähtemään. Pari Snickersia plus yöpaikka ilman suihkua, niin se oli taas, olikohan 55 €. Pari säkkiä evästä ja sitten yksi tuo päkki tuota kivennäisvettä, niin 230 €. Kyllä tuli kalliiksi. Kiitos vaan ryöstöstä. 50 yöltä oli hinta, niin aika edullista sanoisinko. 94 € oli nää. Suosittelen kyllä kaikkia testaamaan tämmöstä elämää. Oikein haisee nokkaan niinku semmonen kunnon kananmunapieru. Ihan kananmunapieru haisee. Oikein semmonen niinku kauhean kananmunapierun haju on tässä vieressä. Välitön kananmunapierun haju tulee sinne huoneeseen. Mukavat aromit, kun kananmunapieru ja hevosen paska haisee samaan aikaan. Taas löytyi käripukkeja. Tulkaan tänne. Minä oon vaikka kuin pitkään koottanut tähän tuttavuutta lampaiden kanssa, mutta ei ne rupia mulle ystäväksi, vaikka kuin mäkin. Nythän tämä alkoi piiskaamaan oikein. Muuten hyvä kauppa, mutta tuo on kyllä paskaa masiina. Nyt on varmasti Pringlesit murskana ja kulli aivan vaahotettuna. Oi Vihtorin perse, kyllä on aikoihin eletty. En halua olla mikään heitteri, mutta tämä on aika ruma ja harmaa kaupunki, jossa on vähän tympeitä ihmisiä. Ja liikennevalot täällä toimii huonommin kuin Sodankylässä. Täällä on jotenkin vähän semmonen neukula viba ja fiilis, mutta maaseutu on erittäin hienoa. Minähän siis mistään mitään tiedä. Ehkä me ollaan vaan peruuttamattomasti maalaisjuntteja. Ihan älyttömän kaunista. Sairasta tämä on. Runescapessa kun meni Wildernessiin tappelemaan, niin siellä oli tämän näköistä. Ai ettien että. Kyllä taas silmää palavelee tämä kaari. Formula-tiimit, ottakaa yhteyttä. Only thing stronger than love is 1988 Toyota High Ace. Luxurious Tunnel. Datjoke Spart 7930. Anteeksi, mutta nyt on kyllä yhden Euroshopperin. Nyt pitää vähän maistella gullia taas. No joo, nytpä se olisi henkivakuutus uusittu. Kyllä nyt ihmislasta hemmotellaan. Tai siis mieslasta. Kyllä se vaan näin menee, että kahvittoma aamu ei kannata herätäkään. Kautta Vihtorin karvaisen perseen nyt ajetaan hiasen äkkiä parkkia ja käydään tilaamassa 15 burgeria ja 17 hotdogia ja 12 ranskalaista ja mitä vielä. King in the castle, king in the castle.